Tämmönen tuli tänään hommattua. Mulla oli tää ennakko varoittuna jo ties kuinka kauan. Ja tuossa tässä on tämmönen hino. Joo. Eli tää on tää erikoisversio, missä on toi yksi mukana. Ja mä näen tuossa heijastuksesta. Ja tää paketti on tämmönen suht iso. Kuten näkyy, ja tää on tää takaosa. Ja erittäin älykästä puhetta tässä videossa. Mä oon vähän väsy tällä hetkellä, niin ei ajatus kulje. Mutta kuitenkin avataan tää nyt sitten, koska tää avausvideo on. Katoin eka, että missä ihmeessä se peli on, mutta sit mä huomasin, että se onkin täällä sivulla. Mut joo, katsotaan täältä nyt tää Amiibo ulos. Mä sanoin, otetaan Amiibo ulos. Tule ulos! Ja sitten otetaan peli ulos, joka solahti helpommin. Onko se muuta? Ei ole. Eli tässä on tää peli. Mulla on ikävä niitä aikaa, kun pelien mukaan sai kunnon ohjeet. Nykyisin harvan pelin mukaan tulee ohje täälläkin, on vaan niinku pikaohje. Mä haluan värikkäitä ohjeita, missä on, kerrotaan se pelin tarina ja sit siellä on hahmoesittelyä ja sun muita. Enkä mitään tämmösiä. Mut anyway, tässä on tää pelilevy. Jesii! Mut joo, eiköhän kaikki nähnyt sen jo. Syöksytään Amiibon kimppuun. Eli tää on tosiaan tämmönen näin. Ja näitä on pari muutakin väriä. Amiibon käyttöohjeet. Tää oli sotoja, missä se oli kiinni. Ja sit se ei tee Amiibo. Patterit loppu. Tarvitsis saada uusi kamera. Tää on niin vanha, että tässä on patterit loppuu hetkeksi, varsinkin kun filmaa. Tää on ihan sairaan söpö. Vitsi kun osais kutoa, mä voisin kans tehdä tämmösiä, jättää kaikkia hahmoja. Tehän on pullia. Mut tosiaan tämmönen tuli nyt sitten ja mä lyön ton nyt sitten koneeseen ja rupen pelaamaan.